Nimeni on Maria Tyrtsäninov, olen kirjoittanut Maresi-kirjan ja nyt ilmestyy Naandel, joka on jatko-osa Maresille, mutta sijoittuu aikaan ennen Maresia. Ja jos Maresi kertoi hyvin positiivisesta naisyhteisöstä, jossa tehdään yhteistyötä, niin Naandel on aikamoinen vastakohta siihen yhteisöön. Maresissa uhka ja vaara tulee ulkopuolelta, mutta Naandelissa naiset elävät sen vaaran ja uhan sisällä. Ja tarina kertoo siis alkusisarista, jotka perustivat aikoinaan punaisen luostarin.